Riittävä lepo ja uni on elintärkeitä kaikille eläimille. Erityisen tärkeää uni on kasvaville eläimille. Unen tiedetään liittyvän kiinteästi oppimiseen, stressinsietokykyyn, kasvuun ja kehitykseen. Uni säästää kasvavan ja sairaan varsan elimistön energiaa ja palvelee sitä elimistön sopeutumista ympäristöön monella eri tavalla. Siksi pikkuvarsat nukkuu tosi paljon ja kaikki varsat alle 3 kuukauden ikään asti viettävät paljon aikaa nukkuen ja muutenkin makuullaan. Uni jaetaan kotieläimillä 2 eri tyyppiin. Niin sanottuun perusuneen, eli hidasaaltouneen, joka lyhennetään non-REM-uneksi, ja sitten vilkeuneen, eli REM-uneen. Ja varsinkin tämä vilkeuni on hyvin tärkeää kasvaville eläimille. Varsat nukkuvat vilkeunta selvästi enemmän kuin aikuiset lajitoverinsa, ja tämä vilkeunen määrä varsinkin vähenee nopeasti sitä mukaan, kun varsa kasvaa. Eläinten käyttäytymisessä havaitaan tyypillisiä uniasentoja. Nukkuvan eläimen reagointi ulkoisiin ärsykkeisiin on alentunut, eli eläin on vaikea herättää. Univaiheen alkaessa elimistön elintoiminnot hiljenee, mutta toimivat tämän perusunen, eli non-REM-unen aikana, jokseenkin samalla tavalla kuin eläimen ollessa valveilla. Mutta sitten vilkeunen, eli tämän REM-unen aikana, elimistön toimintojen säätely on selvästi erilaista kuin hereillä ollessa. Sekä aivoissa että muualla elimistössä tapahtuu monia muutoksia, kun varsa nukkuu REM-unta. Ja nämä muutokset tosiaan liittyy sitten kasvuun, oppimiseen, kehitykseen, stressinsietokykyyn ja puolustusjärjestelmän toimintaan. Eli nämä unen 2 eri vaihetta, hidasaaltouni ja vilkeuni, voidaan tunnistaa varsojen käyttäytymisestä. Hidasaaltounen aikana varsan lihakset, niskan lihakset tukee päätä. Ja varsa makaa yleensä rintansa päällä, pää pystyssä, silmät kiinni. Ja vilkeunen, eli tämän REM-unen aikana, varsan lihasjäntevyys on alentunut, jolloin lihakset eivät toimi ja niskan lihakset eivät tue varsan päätä, vaan varsa makaa pää tuettuna alustaan, kaveriin, omaan kylkeen tai esimerkiksi tammaa vasten. Ja REM-unessa se elimistön säätely on sitten ihan toisenlaista kuin valveilla tai siinä hidasaaltounessa. Ja aivojen toiminta on itse asiassa hyvin samanlaista kuin eläimen ollessa hereillä. Eli tämän unen aikana aivot jäsentää päivän aikaan opittua ja kehittää elimistöä monella eri lailla. Ja siksi REM-unen tärkeä ulkoinen merkki on se kaulan ja niskan lihasten rentoutuminen. Niska ei tue päätä ja tällöin pää nojaa maata kaveria tai varsan omaa kylkeä vasten. REM-unen aikana lihaksista vaan hengityslihasten ja pallean ja tärykalvon lihakset toimii. Tämä tietysti turvallisuussyistä, eli nukkuva eläin pystyy hengittämään ja kuulemaan, jos joku vaara uhkaa, mutta muuten lihasjäntevyys on tosi alhainen. Tässä unen vaiheessa esiintyy tahdottomia lihasnykäyksiä ja silmän liikkeitä suljettujen luomien takana. Ja varsoilta me ei voida kysyä, mutta jos ihminen herätetään REM-unen aikaan, niin hän kertoo nähneensä unta. Ja jos katsoo joskus nukkuvan varsan käyttäytymistä, niin voisi arvella tästä jalkojen nykimisestä ja pään liikkeestä, että varsakin näkee unta. Elimistön toimintoja säätelevä hermosto voidaan jakaa 2 eri osaan. Ja hidasaaltounessa, eli tässä perusunessa, vallalla on tämmöinen parasympaattinen hermosto, jonka tehtävä on säädellä ja säästää elimistön voimavaroja. Ja siksi perusunessa varsan sydämen syke ja hengitystiheys hidastuvat, verenpaine laskee ja kehon lämpötila alenee. Hidasaaltounta nukkuva varsan lihakset siis kyllä toimii ja eläin herää tästä unesta nopeammin kuin siitä vilkeunesta, mutta tässäkin unessa herätekynnys on melko korkea. Mutta huomioarvosta on siis se, että varsan lämmönsäätely toimii. Ja tosiaan tätä unta nukkuvan varsan silmät ovat kiinni ja pää on tavallisesti ylhäällä niskan tukemana. Varsan uni on tosi herkkä häiriöille. Tiedetään, että epämukavuus, kylmyys, turvattomuuden tunne tai kipu voivat häiritä varsojen unta. Tiedetään myös, että puutteellinen lepo ja uni heikentää eläinten vastustuskykyä taudin aiheuttajia vastaan
ja vähentää niiden stressinsietokykyä. Unen puute pahentaa koettua kipua ja heikentää varsan kasvua. Ja kivun ja unen suhde on varsinkin monimuotoinen, eli kipu heikentää unta ja varsinkin heikentyneen REM-unen tiedetään pahentamaan sitä varsan kipukokemusta. Tässä kuvassa on hyvin tyypillinen kipeän varsan makuuasento. Varsa nukkuu tuolleen kippurassa jalat tai pää jalkojen välissä. Ja koska sen vilkeunen aikana elimistön lämmönsäätely ei siis toimi, niin varsat ei pysty nukkumaan tätä niille tosi tärkeää unenvaihetta, jos niillä on liian kylmä. Ja sen takia ne tarvii hyvin kuivitetun, lämpimän ja vedottoman makuupaikan. Lisäksi tiedetään, että varsan REM-uni voi estyä, jos eläin kokee olonsa turvattomaksi. Eli sen takia turvallisuuden tunne on kasvaville varsoille tosi tärkeää. Jos katsoo pikkuvarsojen käyttäytymistä, niin usein ne nukkuu hyvin lähellä emäänsä. Ja esimerkiksi niin, että emä pitää vahtia varsan nukkuessa.